Motherfuckers, nyt toimii. Good evening, tai siis päivähän on, mutta good evening kuulostaa paremmalta. Eminem podcast sponsored by Eminem. Sponsored Eminem karkit. We want a motherfucking podcast, sanoo Johnny X. Tästä lähdetään. Hyvää iltaa, siis todellakin pitkästä aikaa. Se on hieno. Podcasti on tullut takaisin. Hei, tuli muuten ensimmäinen kysymys. Tuli muuten jo ensimmäinen kysymys. Missä? No, kun mä kirjoitin sen, että podcasti päällä kysymyksiä saa laittaa nyt heti. Mitä se kysytään? Jos hiilarit jaetaan treenin ympärille, niin millä jakaumalla ne mielestänne olisi hyvä jakaa? Esimerkiksi 30% ennen treeniä, 30% treenin aikana ja 40% treenin jälkeen. Kyllä, mun mielestä jos ennen treeniä ja treenin aikana käyttää hiilaria, niin treenin jälkeen ei tarvitsisi oikeastaan välttämättä kun vasta. Mä en edes kuuntele, mä lokkasin sisääntöön. Mä en tiedä mitään, mistä keskustelua. Niin, mepä kurkkaan. Kilpailetpa tuolla. Joo. Deva Kukkude, sieltä löytyy. No siellä on jo ensimmäinen. Mitä? Gyssäri. Baby Jane, eiku Jay, kysyy siitä hiilarista, että miten ne jakaisi, jos on treenin ympärille. Mä jättäisin treenin jälkeen kokonaan hiilarin pois, jos mä tankkaisin treenin aikana ja treenin ennen treeniä, niin sä et välttämättä tarvitse sitä hiilihydraattia. Etteikö tekin vähän silleen, hiilarihan on pois niin, kokonaan palkkarista? Niin, Petteri, kyllä, mä en ota palkkarista hiilaria ollenkaan, mä otan ennen treeniä, kakkostreeniä mä otan aterioita kaksi siinä treenien välissä, mutta aamutreeniin mä en ota itse asiassa edes hiilareita. Aivan. Eli mä herään puoli tuntia ennen treeniä ja meen salille, otan Vitargon ja Intran siihen. Ja. Ja sitten palkkarina on pelkkä protsku. Joo. Ja yleensä mun tapauksessa ne jämät siitä treenijuomasta on mun palkkari. Okei. Okay. Kun mä en jostain syystä ikinä mä en muista juoresta. Niin, aivan. Eli ei sinne välttämättä postimies. Ei välttämättä tarvitse, mutta treeni aikana hyvä olla hiilihydraattia riippuen siitä, että miten tota. Onko se yleensä Vitargoa? Vitargoa nyt menee parhaiten läpi, niin kuin tota, läpi siitä kroppasta, ja se on parempi, käytetään paremmin niin kuin hyödyksi. Kun Malton, niin se ehkä jää lilluun sinne. Kannattaa koittaa. Niin onko siitä se nyt se Vitargon ja Malton ero on se nimenomaan se osmoosi? Kyllä, imeytyminen. Ja se on onko se huomattavasti nopeampaa? Ei nopeampaa, vaan paremmin. Niin kuin ylipäätänsä imeytyy. Eikö se ole hieno kuva? On. Siis tämän, mä just katoin sitä. Se näyttää ihan aidolta studiolta. Me nyt tässä selataan kahdella läppärillä, niin teille, jos Mika kommentoi jotakin, niin se ei välttämättä. Siinä näy siellä, mutta se on hyvä, että sä pyörität sitä siinä. Koska se ei välttämättä kommentoi samaa. Miten se tollain sulla aukesi? Miten? Ei mä oon sitä klikannut edes. Se mulle se oli tälleen koko. Ei kun paina refreshen, niin se ei ole. Aivan. Se muuten välillä paukkaa sen ensin semmoiseksi isoksi. Ja ei kyllä se vielä. Helvettiä. Onks mulla retina näyttö? Ei kun se on varmaan tosta. Joo, se näytön koosta. Okei. No niin. Isompi resoluutio. Niin aika jännä. Sanois Pasilan se. Mä voisin jostaa kyllä kans. Mä tarttisin. Tää on ihan kätsy. Pikkasen nopeutu. Mulla oli semmoinen, jos mä teen esimerkiksi tunnin videoklipin, joka on semmoinen 8 gigaa, mä laitan sen iMac, mikäs vuosi se oli, 2009, kun mulla oli ensimmäinen iMac 24, niin se prosessoi ensinnäkin sen sinne, menee joku semmoinen tunti, että mä saan sen sinne iMovieen, ja sitten iMovie prosessoi 7 tuntia sitä, että se saa sen valmiin, kyllä, mutta tämä mun MacBook Pro, se teki semmoisen tunnin pätkän vartissa. Niin. Se on pieni ero, 7 tuntia, 15 minuuttia. 7 tuntia, 15 minuuttia. Kumman sä haluat? 7 tuntia, 15 minuuttia. Pirskat, tämän saa vaan 13 tuumassa. Pienimpänä. Saat sä 13? Niin se on pienin. Mulla on 11 nyt. Niin sä haluat sitä, mutta ajattelepa, tää on 15. Niin se nyt 13, se on aika pieni kyllä. Se on aika pieni. Paljonko tähän pitää hukata rahaa, että tämä maksimistaan saa? 2000. 3 gigahertsinen ja 16 gigaa rammukkaa ja toi 512 flässi. 2,5 tonnia. Tiedätkö mitä Hulkki on aikanaan kommentoinut podcastista?
No. Vuonna 2012 Hulkki on sanonut, että hyvä formaatti tuo podcasti yhdistettynä samanaikaiseen videokuvaan koneen ruudulla surffailusta. Vaikka menee näitä turinoita kuunnella, niin pelkkänä audionakin. Uttos, milloin? Uttoni on vuonna 2012. Keskellä yötä. Nyt on muuten 2015 ja mua ihan hei, onneksi olkoon. Mistä siis, mulle? Ei kun siitä, että vuosi 2015. And we're still alive. We're still alive. Mitäs tää nyt oikein on täällä nyt taas tää? Sun ketju mä en viitti mennä. Mut mennäänpä Pekka Kotipohjan ketju. Älä vaan sano sitä sen lempinimeä. Ja kakka. Kakka Kotipohja. Ei kun se oli Kakka Pekka. Siis se on ihan sillä rakkaudella niin sanottu. Niin no se ei viittaa me ei mihinkään kakkaan millään. Niin, koska se miten se kakka voi liittyä niin mihinkään Pekkaan? Missä täällä on kakka-Pekka? Siltä muuten kysyttiin täällä, että minkälaista treenijaolla Eibbi tekee tällä hetkellä. No millä se tekee? En tiedä. Varmaan 5-jakoisella. Mä veikkaisin. Itse on muuten hankala puhua niistä jaoista, kun jos sanotaan nyt, että sä pystyt välillä treenaa 2 kertaa päivässä ja välillä 1 kerran, niin se oikeastaan se jako menee vähän silleen, että se on lihas per treeni. Onko teillä silleen? Ette te nyt varmaan niinku treenaa rintaa ja käsiä samana päivänä? Niin kuin yhdessä treenissä? Ei treenata. Joskus on etureet ja takareet sillä, että painotetaan sitä toista puolta. Okei. Okay. Sekin alkaa olla jo aika kova. No, mutta se on semmoinen pumppi siis takareiskulle ja täys kuolema etureisille ja sitten taas toisinpäin kuolema takareisille ja pumppi etureisille. Se vähän vaihtelee. Harvoin sekoitetaan mitään rintaselkä. Ei siinä oikein ole mitään. Ei sit saa niin tehokasta tekee. Aivan. Rinnan selän täysiä, niin ei sit kyllä selkäkin on niin piru iso lihasryhmä, niin sen teet loppuun, niin kyllä siinä kulahtaa sen tunti vajaa ja sitten sä oot aika. Ei siinä oikein mitään. Niin, teepä nyt kunnolla rintavia perään, niin ei se ole niin ihan. Ainoastaan ehkä jotain pohkeita voi suurin piirtein veivata siinä loppuun. Että forkkujahan mä oon tehnyt. Onko se nyt sulla se forkkuprojekti ollut? Joo, se kasvaa hyvin. Ne kasvaa eksponentiaalisesti. Kasvaa hyvin. Mä oon löytänyt tosi hyvän kompon, voisin näyttää sulle joskus. Hei joo. Se on todella hyvä. Mä haluan ehdottomasti jonkun hyvän forkkujutun. Se oli todella, ei semmoista tota pumppia, mikä siellä tulee niin kun, ja poltet tuohon kokonaiseen forkkuun, siis kokonaan. Ja pelkästään toiseen osaan. Joo. Aivan loistava. Semmoinen 15 on semmoinen reenlutus, että renkutetaan menemään. Se on ihan törkeä. Ja se riittää, se 15 minsaa. Se on kuitenkin loppujen niin pieni 15, 15 otetaan ja toinen toista liikettä ja samassa paikassa seistää ja tehdään, niin se on ihan helvetin hyvä. Asiasta kolmanteen. Käypä katsoa, meppä sinne Rami Alsubien ketjuun. Siellä on V-selkä laittanut kuvan Big Ramista, kun se istuu taas tuolissa. Missä se on? Ramin ketjussa. No. Se on siinä aika ylhäällä. Se on koomisen kuvainen jätkä. Kato sitä kuvaa. Siinä. Kun se nousee tuosta tuolista, niin se jää persiin. Tuoli jää perseeseen kiinni. Se kato nyt, kun se nitku. Se on hirveän kuin ihminen. Se on niin iso. Siis oikeasti tämä kuva on niin järkyttävä. Miten, onko tuommoisia farkkuja edes olemassa? Extra large. Ja tuo toinen kaveri. Eikö tämä ole se ammattilaiskaveri kanssa, joka mun mielestä oli niitä niin sanottuja nuoria tulokkaita viime vuonna kisas. Sergio Olivera. No. Sergio, mikä ton nimi nyt? No mutta anyway. Se oli olympiassa, siis, niin oli jo. Tsiigaa nyt koko eroa. No, siitä oli kuvia jotenkin, kun se oli tavallisten ihmisten kanssa. Siis se on aivan järkyttävää. Siis ihan täytyy sanoa, että respect. Hei, on tuolla. Katsoinko se sen Intouchablesia? En ole ehtinyt katsoa. Onko noita Ramin kuvia? Joo. Herranjestas, noita kalsareja. Ajattelin, että se olisi kakkaraita siellä. On sillä iso äi. Ei voi mitään. Harmi, että se ei ole saanut itseänsä vielä niin änkyrä kireeksi, samalla lailla kuin esimerkiksi Filli tai kumppanit. Mä katsoin muuten, nyt täytyy sanoa, mä katsoin uudestaan ton, tai ensimmäistä kertaa mä katsoin loppuun asti tämän viime vuoden Mr. Olympian press conferencein. Ootko koskaan katsonut tuota kyseistä? Ne rupesivat riiteleisiä. Se oli aivan järkyttävää. Joo, kaikki riiniä ja niinku, ehkä niinku, se oli semmoista myötähäpeää aiheuttavaa. Joo, vähän MMA-tyylistä hapatusta jo.
siis mä sanoin, että ihan molemmissa oli syytä. Molemmat provosoi toisiaan. Kai keskeytti Filliin, kun Phil puhui isänsä muistosta tai tällaista, se on aina hirveän kova juttu, kun toinen bashaa siinä. Ja sitten taas Filli aika julmasti sanoi Kaille, että sä et ole koskaan voittanut yhtään pistettä, niin kuin verrattuna häneen. Eli ei ole yhtään kierrosta voittanut ikinä, siis sen 4 vuoden tai 3 vuoden aikana, mitä siihen mennessä olivat kisanneet. Niin tuota, siinä Kaitsu muuten otti kierroksia. Ui, se suuttu oikein. Se suuttu ihan älyttömästi. Mutta jos olisi tapellut, niin Kaitsu olisi voittanut. Meinaako? On se ketosta. No niin, joo. Kyllähän sen kasvoissakin oleva arpik todistaa, että niin, isku on otettu. Onko se ollut Bronxista vai mistä Brooklynista? Se oli jostain Brooklynista varmaan kotoisin, kun silloin se kämppäkin siellä. On vissi aika rajut oltavat ollut siellä. Mikalla taas kisavoitsija, tai onko mitään matskua suunniteltu Mikan kiso ympärille? Mika taisi jossain ehkä mainita, että olisi vielä lisää Forever Hungry tai muuta semmoista, mutta tarkoitan tässä Mikan kanssa tehtyä produktiota. Varmaan ainakin kuvat kisojen perään. Edellistä oli tyrkkäät kuvia, kun tullaan ottamaan varmasti kaikennäköisiä. Mutta Kimlogit on... Kymlogit jäi kymlogiksi. Joo, siis kymlogit on kyllä veivattu. Olisi pitänyt lopettaa 50, että se olisi ollut sellainen sopiva. Mutta meni vahingossa lipsahti 2 ylittää. Niin, ja kato, siinä oli se food corner. Että sehän nehän nyt on niin kuin periaatteessa siinä kymlogin ala ja jako ja astoa. Mutta kymlogi aloitti tämmöisen eran of video production. Kyllä, se on itse asiassa, me ollaan pioneereja. Se on siinä. Dinosaurus ja pioneeri. Se on, sitä, sen jälkeen rupesi tulee. V-logei, sen jälkeen rupesi tulee Savolaisen Maken V-logeja, sitten rupesi tulee Killerilta tuli, Abelta rupesi tulee, noilta Joensuun pojilta, muiltakin rupesi tulee, eikö tuo... Kymlogi on se isoin ja komein. No se on kyllä... Sen kukko siellä tunkin. Niin, no siis jos ajatellaan sitä niin kuin infoarvoa, niin olihan siinä niin kuin aika valtavasti. V-logit on niin kuin oma lukonsa, koska... Siinä treenataan, siinä ei suoranaisesti selitetä mitään, mitä tehdään. Siis ne höpinät on höpinöitä ja siinä vähän käydään läpi päivän juttuja, mutta että se ei ole niinkään niin suoranaisesti niin kuin opettavaista, informatiivista niin kuin aloittelijoille. Ja, mikä? V-logit, vertaan niin V-logiin, Kimlogeihin. Se on enemmän samanlainen konsepti, intro, outro konsepti, mutta se on enemmän reality-juttu, kun siinä on muita hirveästi randomisti vierailee. Se on... Ei se opeta, vaan se, on, se näyttää, mitä tehdään ja miten tuommoinen raskas sarjalainen treenaa, niin se on enemmän sitä. Niitä on tullut jo 113. Aivan. 114. Aivan. Ja 200 saadaan EM-kisoihin mennessä ja ensi vuoden keväällä EM-kilpailut. Joo. Niin siis hei, nopeasti kerro, teillä on niin kuin... On siis tiedossa niin kuin tulevia kisoja, onko niin kuin lukkoon lyötyjä? EM-t olisi tarkoitus sitten ensi vuonna. EM-t, ensi vuonna. EM-kilpailut. Se on ihan uskomaton. Miksi muuten EM, miksi ei MM? Eka EM sitten 2016 EM, 2012 MM. Mutta kyllähän MM-inkin pääsi suoraan. Ei sinne onko se vain, että se taso nousee sitten? Niin, eka okay. EM, mennään askel kerrallaan. Näin on mun visiot, Petteri. Niin se voi olla, että minä nyt määrään, mitä hän tekee. Onko ne keväällä ne EM:t ja MM:t on syksyllä? Oh, joo. Mutta sehän voisi olla periaatteessa, jos EM:ssä tulee helvetin hyvää tulosta. Ei, mun mielestä mä jättäisin kehitykselle paikkaa siinä. Okei. Okay. Jalostaa sitä. Mutta täytyy muistaa aina, että EM:t on yhtä kova kuin ihan järkyttävän niin, kova taso. Ihan sairas. Ihan sairaan kova taso EM:ssä. Sinne sunkin pitäisi mennä sinne EM:ään. Niin. Se olisi kyllä yksi vaihtoehto. Mä nyt sanon näin, mutta tämä on mun mielipide vaan. Maailmanmestaruus versus Arnoldin voitto. Mä pidän maailmanmestaruutta. No onhan se nyt kovempi. Onhan se nyt, sehän nyt, jos maailmanmestaruusvoitto tulee, niin se on takuuvarma pro-kortti. Oli sitten painoluokka vissiin mikä tahansa. Eikö niin? Arnoldis pitää voittaa overall. Arnoldis pitäisi periaatteessa niin kuin voittaa overall. Tietysti jos taso on joku aivan käsittämätön, niin varmaan top 3:ssakin, sit jos on, sanotaan, että 3 jätkää kilpailee voitosta ja jossain 90:ssä, kuvitellaan näin, Arnoldissa, ja ne on kaikki semmosia aivan pro-tason jätkiä, niin kyllä ne varmaan voi jokainen niistä saada pro-kortin. Sehän nyt ei semmoista kivenkirjoitettua sääntöä, että kuka saa. Eikö ne sitä
En mä tiedä, voiko se heitellä näille vasurille niitä taskusta sillä lailla. Onko se lyöty oikeasti, että tässä on rajat näillä, saa niin. Broverti ja tätsit, mutta... Ei siitä varmaan olemassa tohon, mitään semmoista. Mutta mistä muualta niitä saa, se on sitten eri asia. Että... No siis Suomen liiton kauttahan, niin kuin Suomen liittohan suosittelee kisaajaa ja anoo sitä sitten niin kuin tuolta kattojärjestöltä, siis jenkeistä vai mistä se nyt sitten tuleekaan, niin kuin pro-puolella. Kattojärjestö. Niin, se on se ammattilaispuolen. Onko se Jim Mannion vai kuka siellä pyörittää sitä... Rafaello Santoya. Mutta se on amatööripuolen presidentti. Se puhuu aina, että competition. Competition. Mm. Buena vista. Competition situation. Ja sitten on tietysti mahdollisuutta vissiin kai suoraan kilpailija itse anoo sitä pro-liiton, niin pro-puolen. Koska, niin, en mä tiedä. Mitä ajatellaan nyt jenkeissä olevia tyyppejä, että siellähän niitä Nationals-kisoja ihan älytön määrä, koska osa... Se saa riisti NPC-stit korttia. Niin, niin. Niin NPC, aivan. Minä olen väsyttänyt. Minä olen väsyttänyt, kun mä tein podcasta. Mä tein niitä yksin pari, niin minun pitäisi tehdä kolmaskin. Joo, joo, se on sinne se kuuletaan. Sinne menen niitä fotojuttuja. Joo. On kiva tehdä niitä höpötellä, niin sitten mä photoshoppaan. Mä photoshoppaan jonkun sun Falloutin. Joo, joo, joo. Niin, ja hei, vastaus muuten vielä, palataan siihen kysymykseen vielä, että tehdäänkö me jotain, niin ehdottomasti tullaan tekemään. Meillä on itse asiassa muutamia jäätävän hyviä taustoja, mitä on niinku tuolla Miken salaisissa X-fileseissa. Sellaista niinku, varmaan Fallout-tyyppistä jotain eeppistä. Fallout, ja voi vitsi, kato, kun siinä tuolla varustelekolla oli ollut valokuvauskilpailu. Just siihen aikaan, kun me tehtiin ne Fallout-kuvat. Kukaan ei infonut sitä, mä en sitä tietenkään löytänyt itse. Joo. Ja se Metro-lehden kannes ollut ja ennätyksiä rikkonut kuva, mikä me pistettiin sinne. Niin muistan, se oli se olisi voinut oikeasti... Se olisi voinut pärjätä siellä. No, olisi voinut pärjätä. Miten niinku... Nyt mä en ymmärrä. Miksi? Sulla on näyttää niinku eri banneria siellä. Miten mä oon? Niin sä niinku vertaat mun... Eihän se nyt voi olla näin. Onks sä... On se niin. Hei, onks sä... Tähän voi olla, että se, siellä on joku välimuisti, se lyö vanhaa banneria. Kyllä toi niinku on... Se pitäis kyllä vaihtua. Toi on iframe, tää on tosi... Niin, niin. Mun täytyy kysyä, että miksi se noin tekee. Outoa. Mä saan aivan eri mainokset kuin sinä. Vaikka me ollaan samasta niin kuin IP:stä tullaan nyt tällä hetkellä sinne, että se ei voi johtua siitäkään. Samasta hei. eBaystä. eBaystä. Me ollaan kotoisin samasta eBaystä. eBay.co.uk. Hei, voisi mennä katsomaan hauskoja kuvia. Katsotaan sitten samaa kuvaa sitten. Että joo, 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 joo. Älä katso sinne vielä. Mennäänkö sinne ihan alimmain? Lähdetään takapäin. Joo, eli se viimeisimmistä. Okei. Mä en katso vielä, kun mietin yleisö mukaan, hauskoja. Nämä on ollut aina myös sen podcastin semmoinen yksi helmi. Okei, alimman reikana. Kommentoidaan se joka kuva. Mitä, mikä se? Se testaa sen niin kuin refleksejä. Joo, jalka. Tää on kuuluisaa. Okei, vauva irvistää. Mitä sinulle ihmeellistä? No, ehkä se, että se... Vauva irvistää. Mikä seuraava? Ei tämä nyt... Musti murkina, ei tämä nyt kovin... Musti murkina, pentagram. Niin. Hei, mikä nyt on joku pitkä juttu. Mä en tykkää näistä pitkistä. Airplane pitkin. Sleep position, the standard, the bridge, detention. A cappella group, mitä vittua. Friendly neighbor, mä päävittu munissa. Limbo on hyvä. Noin keskimmäiset nousee pystyyn tosta. Mikä tää the peer on? mistä sä veet? Centipede. Voi vittu. Ja se disasteri oli hyvä, kun kapteeni nukkuu. Tää oli aika hyvä. Niin se disaster oli. Eikö se viimeinen? Ei mulla näy. Miksi sun näkyy disaster? Ei mulla näy. Kato, mulla näkyy. The disaster. Centipede. Ei mulla ole. Mulla näy. Mikä takia se? Ei se lataa vaan sitä. Se oli pilaantunut se kuva. Pilaantunut kuva. Mikä se on? Perhaps the heaviest things that we lift are not our weights, but our feels. Niin on nämä feel bro-tyypit vai?
Katsotaan. Mitä vittua? Silloin, hei, onks toi potaroitu tai naaveta? No pakko. Ei toi oo totta. Kato sen jalkoja. No toi ilme. Se evä. Jalkoväs. Oh no, mitä tarvitsee? Pitkä setti jotain. Mitä alusta? Ei, no, mä en jaksa. No näitä ilmeitä vaan. On nekin kyllä ihan hauskoja. Mikä toi Nintendo juttu? Mikä Nintendo? Miksi seuraavaa jo? Mm. Eli se puhaltaa sinne. Ja soittaako jotain? En mä tajua. Mä en tiedä. Se on peli, mikä pistää tonne. No niin, se on siis se ikivanha... Kasetti. Niin. Nintendo 8-bittinen. Mikä nää, mikä ne muotaa? Muotaa. 26. Tää on Tinderistä. Joku on ottanut Tinderistä kuva. Every single time man sleeps with a lot of women, he's called a stud. But if woman sleeps with a lot of men, she's called a slut. And people think this is unfair. Nah, it's completely fair. And I tell you why, alright? Because it's fucking easy to be a slut. It's fucking hard to be a stud. To be a stud, you have to be witty, charming, and well-dressed, have nice shoes, and fake job. Fake job. To be a slut, you just have to be there. There are fat, ugly sluts out there. There are no fat, ugly studs. But it, Ron Jeremy. Ron Jeremy, yeah, so on. Mitä nähdään tässä seuraava kokblokkeri? Mitä? Niin, kato, laitetaan... että tuo nainen laittaa... Niin joo, niin ei, vaan... Teko, niin, että se olisi niin kuin... se olisikin oikeasti niin kuin joku transseksuaali. Niin, kauhean se olisi. Niin. Cockblocker. Mikä tämä seuraava? When you, your acid trip wears off and you're now in... Tämä oikein puoli vaan se ilme. Mis vitus mä oon, että keskimmäinen? Isis on kyllä hullua. Ihan sairasta. Ei voi ymmärtää. Aika raju kuva toi. Mitä tässä nyt tapahtuu? Mitä siellä on ase siinä? En tiedä. Mä ei ummara. Mikä se seuraava sitten oli? Having a tall boyfriend. Niin se kuristaa sitten. Sen takia se. Ne normaalisti pussaa. Vedä kuule kaveri hiuksista tulee tousa täyteen santaan. on treffiopit kato kivikaudella. Vuosia ennen kuin... Mikä se jarrun? Nää aika hyviä. On, no, joo. Pierun ei voi koskaan luottaa. Oi, ei. Siinä on pieni vahinko käynyt. Hyi, helvetti. No niin, pienenä. Voi ei. Kato noita pingviinejä. Jääkaru vetää skeinat, niin ne menee lämmin. Lämmittää, joo. Räpylät on. I said sit, you idiot. Shit. Koira, joo. Kusi ja paska tossa. Niin. Mitä tää on tää? Hei, seuraava toi. Näissä se Jenipalu juttu. Missä? Miksi tää Rizpiana on täällä? Miten Rizpiana? Missä kohtaa sä menet? Sä menet niin ylös jo. Se Rizpiana ilme on niin psykoottinen, että siis... Se on kyllä hauska tyyppi. Siis silloin kun no, se on hauska, hauska juttu. Siis vaikka se nyt onkin aika öljyseikki, mutta että... Rajalinja, kaikki kielletty. Rajalinja, kaikki kielletty. Ja sitten tämä muija. Voi vittu tämän räsästä oikeasti. Sehän nyt niinku, kaiken niinku, terapian tai lääketieteen, tai siis niinku, tämmöisen niinku, vaihtoehto hoitomuodon, jota ei ole lääketieteessä todistettu, niin se haluaisi poistaa. Niin kuin okay. Akupunktio ja niin poispäin. Hieronta, no niin. Niin, mutta siis se on niin vakavasti sairaalle ihmisille. Eikä tämmöistä kylttiä, mitä kaikki kierrätti ottaa. Alt for beauty.
Tuossa lukee nothing permitted, ei mikään ei sallittu. Vähän niin kuin. Kaikki on kielet, nothing. Niin, nada permitido. Kaikki kielet. Mikä helvetti, mä sinne ylöspäin, missä eskimoit. Miten ne tekee? Pitää kakkaaks ne siellä. Eikö, mitä ne tekee? Ne syö jotain. Vittu, ne syö ei saatanaa. Mm-hmm. No, tämä on sitä. Tämä on sitä aitoa. Tämä on niin. Alkuperäistä. Raakaa lihaa. Tuo on hauska tuo oikein puolella, joka juo teetä siinä. Hienosti. Juoksuttanut veret. Aika raju. Tuommoista se on. Mikä eläin toi muuten voisi olla? Olisiko hyljet tai joku? Niin joo, kun ne on jotain eskimoita. Eikö eskimoilla muuten poikkeuksellisen paljon sitä ruskeata rasvaa elimistössä? Joo, varmaan se niin kuin spurkulle käy se, että sen pigmentti voi vähän muuttua, niin. Kun on kylmä. Katso sitä meidän sukulaissielua siinä. Pari konvehtia. Herranjumala. Siinä on Kukkulan kuningas. Se on kyllä. Alfa-uros. Mitä se on? Ne tytöt kyllä oikeasti leikkaa aika hyvin. Mitä nämä on nämä niitä venäläisiä näitä? Selfieitä. Niin, siinä on niitä kun, tommosia, niin kuin, vastaavaa kuin Tinderi. Nämä on niin jäätäviä, mennään sinne alkuun. Hei. Se on oikeasti ihan hirveitä. Nämä on niin hyviä. Siitä. Siinä on moottorisahalla leikataan kakkua. Ja katso tuota pientä kersaa siellä, se on aika innoissaan ja oikealla. Se on niin kuin vuoden vanha. Onko nämä mukaan siis venäläisten Tinderi siis? No siis joku vastaa on se, että niinku ne treffipalstaa juttuja, että laittaa joku vittu paskapöntön ääressä niin otettu valokuva. Ja sitten just jotain rahaa ja aseita esitellään. Ja herran jumala, tuo nainen istuu tässä auton romussa. Ja missä kohtaa sä menet? Sitten tuo mies. Niin kato, kylpyammeessa. Sitten sillä on tuommoinen kurkkupurkki laitettu tuommoinen juoma. Drinkki. Ei. Lähtisitkö kanssani treffeille? Kato, hiukset on kalasnikovimia. Niin, se on jättänyt, kato, sen linjan noita hiuksia tuolla otsalle. Jää niin kuin oikein on. Nämä on venäläisiä. Missä kohtaa se toi nainen? Kaunis. Ei. Toi on niin kaunotar. Mikä tämä asia juttu on? Kato, se on, että se on coolin näköistä. Mitä tämmöisiä voi katsoa enää? Mene ylemmäksi. No, mutta näin se, että se kaveri oli se nalle ja se vei. Kato se ylempänä Hartwallin kikka, kun ne keksit on, kun ei saa mainostaa enää, tiedätkö sä, kuvilla pulloja. Niin ennen tässä oli kaunis kuva pullo. Joo, aika hyvä kuitti. Oh. Mun mielestä on vähän. No onko toi nyt? Siis tämähän menee niin kuin jo menee niin vammaiseksi tämä touhu. Suomi on niin kuin säännösten ja kieltojen maa, mutta herran jumala. Joo, kyllä tässä joku raja pitäisi olla, että alkaa olla. Niin, jos ei aikuinen ihminen osaa olla juomatta ilman, että sitä estetään pulloa. No luuleeko niin, että se estäisi sitä juomista, vähentäisi sitä juomista? Niin, ei. Että niin kuin, ei. Mun mielestä niin kuin lapset ei näkisi pullokuvia. Miten ne... No miksi me ei olla alkoholisteja? Niin, lapset näkee vaikka mitään. Yhtä lailla niin kuin näkee, eikä ne mitään tyhmiä ole. Millä lapsessa näkee huoran karvilla, rupeeko se huoraksi siitä? Niin, juuri näin. Juuri niin näin. Kaikki pitää kieltää, että jos oletetaan, että lapsi rupeaa ryyppäämään, kun se näkee niin kuin olupulla. Oi voi. Sitten seuraava kaveri. Mulla on uudet kalsarit, olen niin onnellinen. Näikö se sen? Se oli iloinen poika. Mikä toi kenguru oikein oli? Se oli tosi lihaksikas. Onko tuolla lihaksia? Siis katon tuota olkapäitä ja rintalihaksia, nehän on hullu. Kauheat hamat sille. Se on ehkä vähän erilainen lihaksisto kuin ihmisellä. Oh, mutta tuossa on niinku kaljapullo hartiat. Niin. Tuossa on niinku trapsit domino aika helvetistä. Se vähän penkkaaja äijä tulee niinku. Maasta vetäähän toi. Niin on ehkä enemmän maasta vetää, joo. No voimapuolen tyyppi, anyways. Pistää Japanissa ottaa nyrkkeilleen ihmisen kanssa. Joo. Pistää hanskat käteen. Siinä niillä on ihan älytön voima myös jaloissa. Ja ottaa kiinni klintsiä ja potkaisee. Joo, joo. Ja se muuten sattuu. Hei, mennään pois tätä ketjusta. Eikö sä tykkää? Ei ole kohteliasta näille kuuntelijoille katsoa vaan kuvia. Keskustellaan. Eikö ne näkee kanssa? Täällä on kysymys. Oliko tullut? Jee. Tai en mä tiedä, täällä on joku. Mä olin laittanut sinne, että laittakaa lisää. Niin. Joku ollaan kirjoittanut, onko mikä homma nyt Hessulle kaveriin? En ole vielä, enkä ole varma hommaanko. Mutta kun se... Niin. En mä tiedä. Kyllä se aina tietysti hauskaa varmaan olisi. Kun... Ois, mutta sinne tulee lakimies on hommaamassa valkoista, niin saa siitä taas yhden kiva lisäkaverin tuolle pojalle. Niin.
Joo. Valkoista. Vai sano, että älä osta valkoista niin. koiraa. Mulla niin. on kokemusta valkoista puudelista. Älä homma. Mitä, mikä mä sanon? Joku... On pakko saada. No, mikä siinä on sitten siinä valkoisessa? No, en minä tiedä. Kuinka usein näet valkoisia villakoiria? Aika harvoin. Niin, onko siis... Syystä, että se on niin paskainen koko aika, että se karva kerää kaikkea. Nyt totta, joo. Niin se vaatii siis työtä tosi niin, paljon. Ihan koko aika pitää sitä tehdä. Pesen sitä päivittäin, se on mitään järkeä. Totta. Älä kun peset, joudut föönaamaan harjaamaan. Aivan. Hei, mees tonne Finkinfon sivuille. Hobbitia tullut. Älä kerro, kun Hobbitista. En. Ootko jäänyt vieläkään Interstellaria? En oo käynyt. Oi, käyks katsoa. Tosi kotona. Mitä siellä oikein on? Seven Son, mikä se on? Missä kohtaa se on? Se on niin tuossa ohjelmistossa nyt. Fantasia seikka. Madagaskarin pingviin. Se voisi olla ihan hauska. Toi Exodus, Gods and Kings. Ei oikein kauheasti nappaa, vaikka Ridley Scott nyt. Mutta se on Ridley Scottin leffa. Niin, se on Ridley Scottin leffa, mutta kun se on tää ikivanha... Vanha, kun tuo Hobbitti on siis niin kuin mä oikeasti, kun mä odotan vähän aikaa, että ei ole niin täyttä. Joo, eipä se enää juurikaan siellä. Tuo poika. Mitä sä teki? Se keikko. Oi. Se on tylsää. Se joo, se kyllä täytyy sanoa, että katsois tuota kaikki ohjelmissa olevat elokuvat, pikkaa sitä. Paljonkohan on antanut sille muuten IMDb:ssä? IMDb. Pitsit katsoa. Mä voin käydä kurkkaan sillä välin, kun sä... Mä voin huulantaa, että mitä meillä täällä on tulossa. Boyhood, en aio katsoa. Jeffy on joku komedia, Eila Rampe ja Likka on joku suomalainen paskaleffa. Mikä The Gods and Kings, vaan kuulostaa aika huonolta. Niin, Christian Bale. Christian Bale, hei. No se on kyllä se... Sigourney Weaveri. Voisin tuon katsoa. Vitsi, kun me ei voida sitä traileria katsoa. Sitä olisi Jyri, olisi kiva nähdä. Ei ole sanonut 6.3 IMDb:ssä. Se. Exodus Gods and Kings. Kato paljon Fury on saanut. Fury. Siinä on Brad Pittin se sote-juttu. Aivan, joo. Fury, Brad Pitt, Shia LaBeouf. 7.8. Se on aika hyvät saanut. Kato paljon Intouchables on saanut. Intouchables. Tämä on aika vanha leffa muuten. 8.6. On muuten järkyttävän kovat pisteet. Paljon Martyrs on saanut. No se, onko se kattonut vielä? On vuosia sitten. On se omalla tavallaan. Se kyllä on siinä aika hiljaiseksi veti. Joo, se on 7.1 vaan no, aika säälittävä. Aika outoa. Se on ehkä liian... Niin, mutta kyllä se on vaan niinku... Mun mielestä se on millään tavalla ylitaiteellinen tai mitään semmoista. Paljon Interstellari sai muut. Se sai 8.1. No, ootas. Inter... 8.9. Oi morjens. Se on, mutta... Ehkä en itse antaisi ihan noin kovin pisteet, mutta että sun kännykkä teki kaiken no, se näkyy ääni. Tuolla. Petteri kysyi, että onko V-Login paikka. Mä sanoin, kai se nyt voisi tehdä. Voisi olla. Labyrinth, Maze Runner. Mä katsoin tuon lentokoneessa. Eikö se ollut ihan hyvä? No. Vaikka ehkä vähän lapselli. Siis niin joo, mä en tykkää sitä lapselle. No, skidit juoksee. Joo, se on... sen takia mä nyt katsonut sitä, mikä se on se... Nälkäpeli. Endgame. Ja eikö Endgame. No siinä oli lapsi juttu. No joo, täytyy sanoa, että se vähän hajotti kyllä. Joo, ja muistatko sä sen Will Smithin? Muistan, joo, se oli sulle, me käytiin vielä leffas kattoossa. Käytiin. Se oli niin hyvä, kun me mentiin leffa ja mikä ensimmäinen kohtaus oli siinä, kun kerrottiin, siinä niin kuin alussa oli lukija, joka kertoi, että sitten tuli näitä varjoja ja sitten Mikki oli, voi vittu, tällaista paskaa oli ensimmäinen kohtaus, ensimmäinen kommentti. Sitten koko leffa ajan sanoi, marmatit sitä, että vittu, tämä on paska. Niin kuin, kun siinä oli vähän ehkä semmoinen lapsellinen se, että saa yhteen, joku semmoinen ihme, että sulla on joku kuudes aisti ja sitten se pystyi, niin kuin, se aisti sen pelon ja sitten kun sä unohdat sen pelon itse. Mutta kun se lapsi, se voi vittu, miten se oli tehty. No se on aina, kun noit lapsille annetaan vastuuta, niin sanotusti, niin ne on vähän tommosia. Niin kuin miten lapsi voi pärjätä paremmin kuin aikuinen ihminen? Aikuinen niin. mies, raavas niin. mies. Eihän se voi yleensä lapset. Niin kuin esimerkiksi toi The Last Airbender. Niin. Se oli oikein kunnon kakaralle. Mutta se oli siinä mielessä se toimi, koska se oli yliluonnollinen leffa. Se sillä lailla, niin kuin, että se oli semmoista niin kuin, niitä kykyjä. Blablabla. No ihan tietysti tämäkin. Mitä se on tulossa? Niin, katos.
mistä me nähdään tulevat leffat? IMDb:ssä me nähdään. No siis herra. Upcoming movies. Mistä sen? Mikä on upcoming movies? Kirjoittaa vaan siihen up. Miksei tää mene eteenpäin? Vaan helvette nyt. Eikö se ole tulevat? Mistä sen näkee? No tässä. Movies and tässä coming soon vai? Vai? Coming soon. Coming soon. No niin, tammikuussa. Mitkä on pakko nähdä? Black Hat. Ei mitään haju. Paddingtonin ikinä. Eikö se ole Black Hatissa toi Captain America? Oh. Joo. Ei Chris Hem. Ei. Se on Captain America. Ei, kun ei ole, kun se on Thor. Thori. Onko se vai onko se sen veli? Kun on Hemsworthit on kaksi. Kumpihan se nyt on? Maybe. No mä klikkaan tämän Chris Hemsworthin, niin mä näen sen. Oh, on se Thor. Escobar, Paradise Lost. Kato, siinä on toi Benicio del Toro. Benicio. Se on hyvä. Siinä on joku jäätävä karisma sillä jätkällä. Mikä toi Patrick Stewartin leffa? Match. En tiedä. Mutta se voisi olla hyvä, koska mä en voi sille mitään, mutta Patrick Stewart on niinku. Silloin niin. Sitten tulee mieleen Star Trek ja X-Meni, ei mitään ja muuta. Mutta vetää sen ne roolit hyvin silti. Jennifer Lopezikin näköjään taas thrillerissä. The Boy Next Door. Varmaan todella helvetin hyvä. Voi ei. A divorced woman falls in love with the young man. Who moves into the street and finds he has a dark secret. One purpose. Mikä toi Red Army on? En tiedä. Red Army's feature dokumentti. Soviet Unioni, se on tota. Mut mikä tää oli, tää The Lazarus Effect? A group of medical students discover a way to bring dead patients back to life. No kato noita näyttelijöitä, niin ei varmaan mikään hirveän hyvä. No joo, ehkä ei. Kuulosti vaan mielenkiintoiselta. Seuraava sivu. Ai, siellä on sivuja lisää. Joo. Kato suoraan helmiin. Kato, chef. February. No niin. February 6th, niin kato siellä tulee Nouseva Jupiter. Kuka siellä on? Miks taas täysin tuntemut. Miksi on suomeksi? Mikä tekee? Mulla oli Nouseva Jupiter. Mikalla näkyy suomeksi nämä kaikki otsikot? Ollut Jupiter. Joo, miksi ottaa vain otsikon? Mitä helvetta? Aika jännä. En mä ole sitä, niin mitä asetuksia. Nouseva Jupiter, mulla on. Onko sulla Chrome? Ei, Safari. Mulla on Chrome. Se on varmaan suomeksi. Se selain tekee jotain. Seventh Son. Kato niitä näyttelijöitä sieltä, että onko siellä niinku mitään niinku hyviä. No siis kyllä Mila Kunis on ihan jees. Jeff Bridges on tuossa Seventh Sonissa. Ei kun toi on semmoinen kunnon, tiedätkö, se on samurai, semmoinen satanan örkkimättö. Onko? No kunnon fantasia, tiedätkö, se Lord of the Rings hippaus. Niin onkin, mä täytyy nähdä muuten siitä jonkun trailerinkin, nyt kun Paavo pesusieni kuivalla maalla. Se voi olla, kato mitkä siksi, mikä siksi. Paavo pesusieni kuivalla maalla. Ai. Missä kuosissa se on? Kuosissa, SpongeBob movie. Onko se sulla suomeksi sekin? Oli. Sponge out of water. Sponge out of water, ja mulla on pesusieni kuivalla maalla. Aika hyvä käännös. Hauska. Natalie Portman, Jenkari Gunn. Missä? Mikä? Jane Kana Gunn? Missä se on? Evan McGregori vielä. Hei, morjens, Mika. Hei! Melkoiset. Ja siin Star Warsista tulee uutta. Paitsi, että se on joku draama. On siitä jotain action. Niin joo, oletko nähnyt Star Warsin trailerin? Tulossa uutta, en ole kattonut hirveästi. Ai joo, mutta mä ajattelin, että sä oot sen nähnyt sen. Se on niin hassun näköinen se, kun siitä nousee semmoinen musta kaveri. Se on vähän semmoinen pila jutun näköinen. Se on semmoinen blooperi traileri. Ei se ollut, kun se oli ihan virallinen. Tuolla olisi Will Smith jossakin elokuvassa, Focus. Onko se jo maaliskuussa vai? Mä meen alaspäin tällä vuonna. Niin, sä oot vielä helmikuussa. Little Boy. Siellä ei ole mitään hyvää. Emily Watson. En maaliskuuhun. Mihin maaliskuuhun? Niin. Hei, sieltä tulee muuten Paranormal Activity, jos on seurannut niitä. Se on kyllä karu. Olen kyllä kattonut niitä. Hugh Jackman näyttelee Chappie elokuvassa. Taas tulee robottijuttu. Ai joo. Ja Sigourney Weaveri. Ei mitään. Chappie. Joku skifi vissiin. Missä on hyvät näyttelijät?
Kate Blanchett on tuolla Cinderellassa. Eikö Cinderella toi Prinsessa Ruusunen? Joku, se on varmaan klassikko näitä. Eikö se ole Disney, Disney, on, on. Vai toi Tuhkimo, kumpi se on? Hei, tuleeks Fast and Furious 7? Onko sä kattonut niitä ensimmäisen jälkeen yhtä? No joo, mutta kun se Paul Walkerhan delas. Ja se lopetettiin se tuotanto. No eikö se ole toi Wills? Siinä on Vin Diesel. Vin Diesel, niin. Joo, ja Dwayne Johnson, Jason Statham. Siis Stathami tulee mukaan siihen. Tää on muuten, hei, April 3rd. Hei, nyt on hyvä. Third. The Gunman. Siinä on Sean Penn. Niin on. Vitsi, se on hyvä näyttelijä. Mä arvan, että tykkää ihan helvetti. Joo, joo, siis hän on luonne. Se on karu äijä. Niin kyllä. Siis oikeesti, niin kuin. Se näytti se jotenkin leffaa. Mä katsoin viimeksi, kun se leffa. Vittu, se on hyvä. Ja sit se osaa muuntautua ihan älyttömän hyvin. The Gunman, on, mikä? Se, mutta se vaikuttaa vähän, niin, se vaikuttaa vähän semmoiselta niin kuin B-luokan leffa, mutta ei välttämättä kyllä. Huhtikuu, kiitos. Joo. Onko se menossa? Olen. Niin, ai, sä oot täällä Furious 7. Joo, kato tota, hei, Starsia, Vin Diesel, no, Rest in Peace, Paul Walker, katotaan. En, mä katson milloin Beyond the Brick, Lego, Brickumentary. Mitkä katoo? Mä menen kuin toukokuuhun täällä kesällä. Miksi sä menet toukokuuhun? Avengers tulee, ei no, se Ultroni. Se on pakko mennä. Hei, katsoa. Siinä on kuitenkin, oli se Chris Hemsworth. Oli, joo, siis se oli Thori. Thori. Mad Maxin uusi remake, Fury kuka? Road, kuka? Tom Hardy, eli se oli se Bane. I have a vision. You have something that I want. I have a car for no gasoline. Ei jumankaan. Mutta se on jäätävä siis, leffa kyllä. Siis on, se on hyvä. Ääni on niin pelottava, kun se... Puhun täällä tämän maskin takana ja minä vähän lauleskaan. No, I'm going to kill you. I'm going to... Joo, just tolle. Hei, kato, Tomorrowland. Joo, George Clooney. Britt Robertson, I never heard of it. Muistaaks sä sen Gravity? Vittu, toi hieno. Kui hieno se oli. Se, ja hei, kuka se nyt näytteli sen Cloonin kanssa sitä, siis tää... Tulee aina ihan mieletön... Se nainen. Niin. Veti hyvän roolin. Niin veti. Koska pitkästä siis, aikaa, ei ole vähän aikaa. Sanois nyt sen näyttelijän nimi. No kun tulee aina saatava päkäyttää. En mä näitä nimiä muista. Se oli siis anyways. Mä katsoa täältä. Koira haluu syliin. Sandra Bullock. Sandra, siis joo. Miten se nyt tota... Niin ja hei, mennään hei, tota kesäkuuhun, niin arvaa mitä sieltä tulee. Jurassic Parkin uusi. Tuleeko? Jurassic World. Missä? June 12. Missä sä nyt meet? Mä menen jo kesäkuussa. Tää jätkä keulit. Mä menen. Kato joo, ketä siinä on? No. Ei ole enää ainakaan sitä niin kärpästä, sitä häijää sitä. Kärpästä. Se näytteli siinä Flyssä. Joo, sitä. Mikä se oli se? Jeff Goldblum. Niin. Joo, me tykätään aina siitä. Kärpäne. Me ollaan aina tykätty mikäkäs Jeff Goldblumista. Se on outo jätkä, se sopii hyvin mihin tahansa rooliin. Joo, Jeff Goldblum. Sano Jeff Goldblum. Goldblum. Liam Neesonen, Ted 2, onko tämä joku komedia? Mikä? Ei. Mark Wahlberg kanssa. Morgan Freeman, kato mikä... Laino. Siis näetkö sen, onko sitä Tediä koskaan nähnyt? Se aivan jää. Tätä Seth MacFarlane on siis se, joka on Family Guy ja American Dad piirretyt sarjat tehnyt. Joka on niinku yleensä useasti ollut niissä roast-jutuissa juontajana. Aivan niin, jäätävän hauska. Kannattaa katsoa. Meidän on katsottu Terminator. Kyllä se onhan se pakko katsoa, mutta se kuulemma saattaa... Siis sehän pilaa vissiin kai se koko alkuperäisen juonen, siis silleen, että siinä tulee hirveitä ristiriitaisuuksia. Se menee siis, en mä nyt kerro sen enempää, mitä mä kuulun ainoastaan, että se menee ajassa sinne 80-luvulle just sinne, kun Arska, alkuperäinen Arska, se Terminator ykkösessä 101-malli. Miten? Mihin sä menet? En mä sano, millä sä repeet kanssa, kun sä menet. Niin miten se sotkee?
Niin se, minä Ant-Man. Kato se läksosta yleensä. Varmaan niin paskat on pakko nähdä. Ei, Ant-Man. Se Ant-Man on, se on itse asiassa tota Marvelin hahmo. No on, no, mutta silti. Mutta siinä on Evangelin Lily. No on varmaan, mutta jumala Ant-Man. Muurahaismies. Joo, joo, muurahaismies. Eikö sä muistanut, että semmoinen hahmokin oli? No onhan noita kärpäsmiehiäkin. No. No muurahaismies, sillä oli hirveät kykyjä vielä. Kato, komedia skifi, Adam Sandler taas päässyt tota, oh no, vammailemaan. Poltergeisti uusi. Oho. Mitä helvettiä? No joo, nyt rupeaa olemaan jo aika eeppisiä. Sam Raimi vielä tekemässä uudestaan. Se on ihan saatana hyvä toi ohjaaja. On, mä dikkaan. Silloin on ollut aika hauska tatsi noissa. Teki Evil Deadit muun muassa. No joo. The Fantastic Four tulee taas. Okei. Kaikilla, aika paljon tulee. Tämä on ihan helvetistä hyvillä. Ihan Hitman, hyvin. Agent 47. Joo, mäkin katsoin sitä. Olisiko se... Siinä ei ole se kuitenkaan se... Ei ole enää se... Mikä oli siinä teemme? Olifant. Niin, joo, Olifant. Timothy oli. Mikä se oli siinä? Deadwoodissa. Deadwood, joo. Se Deadwood oli hyvä. Oh. Mihin se loppui muuten? Se vaan loppui siis kesken mun mielestä ihan täysin. Se oli raju, kun sitä ei pystynyt katsoa englanninkielisenä, kun ei ymmärtänyt. Ei ymmärtänyt niitä kiertolause-systeemiä. Muistatko se, just se hotellin... hotellinpitäjä? Joo. Se, kun se... Vitsi näytteli. Sieltä oli sitä fuckia aika paljon muuten. Ei, oliko se HBO? Muistatko? Saattoi muuten hyvin olla. HBO hei, tulee. Katsotaan muuten, onko se Netflixi? Mistä se on tullut? En ole ottanut vielä. Siinä on kaikki House of Cardsit. Ja... katsos. No kun, hei, luitko sä sitä uudesta tästä kiellosta, mitä Netflix tekee? Että mitähän se niinku käytännössä niinku tarkoittaa? Että kun se sanoo, että se saattaa estää myös normikäyttäjän. Niinku... en tiedä. I don't know. Minkä normikin estää kiellon? Siis se, kun ihmisillähän on semmosia maksettuja ohjelmia, että sä pystyt heittämään sun IP, että sä olisit Jenkeissä. Niin. Niin sehän, kun sä laitat sen IP:n tuohon sun tietokoneeseen ja ne katsot Netflixiä, se luulee, että sä oot Jenki. Niin, se niin. Aukeaa Jenki Netflixi sulle. Niin ne haluaa estää sen. No ihan hyvä vaan. No niin, mutta sitten arvaa, mitä se tekee. Sehän lisää piratismin jälleen taas, kun sä et näe niitä ohjelmia, sä lataat niin jostain miksi muuta. Miksi sä otat tämän vaan 8 € kuukauden? 7,99. Onko siellä siis uusia vai vanhoja? No Intouchables. No joo, pitäisi varmaan... oikeasti. Kun ei oikein ei katso nykyäänkään kaikkia, mitä tuolla telkkarissa tulee. Mutta siikaapa täällä, TV-sarjat. No joo, siellä herran jumala on paljon kaikkea. Mitä täällä oli, mikä pitäisi katsoa? House of Cards, sä et ole vieläkään katsonut sitä. En ole. Ei kuitenkin. Siis niin kuin voi... mikä se oli se sun mielestä paras sarja ever? Siis toi... sanosti. True Detective. Joo. Aivan, et sä katsonut? En ole vielä. Siis miten sä et ole katsonut? No, no ehtin. Sä niin tykkäät siitä. Se on, ja kato paljon se nyt, se on varmaan sen 9. Mikä on Scouts vs. Zombies? Se näyttelijänä on Patrick Schwarzenegger. What? Kuka on sen poika? Ei kai se ole sen on, se varmaan, se voi olla sen poika. Ei voi olla. No, Patrick voi olla. Schwarzenegger. Lukeeko sinä, että Arnoldin poika? Patrick was born September 1993. Ne on varmaan sukuu kaikki Schwarzeneggerit, tiedätkö sä? No ei voi olla muita Schwarzeneggereitä. Mitä ihmettä? Patrick Arnold Shriver. Birth name on Patrick se. Arnold Shrivers, vai on se on sen se poika. Poika? Nyt on varmaan niin paska, niin mennään vähän halvalla. Christ, ei se ole kyllä sen näköinen yhtään. Kato. Eikä ole lihaksia yhtä. On se kyllä vähän isänsä näköä. Käypä kurkkaavat, niin muutkin voi nähdä sen. Patrick Schwarzenegger. Ei ole kyllä ihan yhtä muskelimasa. Mä olen pettynyt Patrickkiin. Ei voinut olisi bodata. Patrick. IMDb. Schwa. Schwa. Schwanson. S-C-H. S-C-H. W. Schwa. Schwa. Eikö miten mulla on Patrickian päin vittu? Sukunimi menee oikein, mutta etunimi menee oikein. Schwarzenegger. Joo. Silloin, ei sillä pattia ole yhtään. Se, miksi se on pistänyt sitä settiä? Niin, just sanon fajat. Hei, ota tuosta varastosta. take some vitamin C. If you want to live bigger. Son, we go to the gym now. Son, we have the anabol. Oi, ei. Hei. No. Hei, mä käyn kurkkaan muuten nopeasti tuolta, että onks
tullut lisää kysymyksiä. Mun on pakko katsoa, miten se puhuu. Kuka? Niin, hei, et, joo. Se haastattelu. Sä oot sanonut jonkun kyssärin, kyllä siinä on sun omaan Q&A:han. No ei voi varmaan vittua. On Antsukka laittanut kysymyksiä, hei, podcastiin. Tyyppiä. Nyt se puhuu. Eihän se voi puhua siis saksalaisella aksentilla, kun se on jenki. On, on samalla ääni! Hanskuun. On muuten, ai, ei, on vitsi, arskan mikä ääni. On, joo. Vähän tota, erinäköinen olkoon. My father is a Schwarzenegger. It's very nice to have a high school in here. Get into the chopper. Get into the chopper. And my father flew it at the chopper. Miten ne on muut kysynyt täällä kentässä? Hei, vittu, siellä on, että... Vittulun varmaan. Onko uusi Hobbitti katsottu? No ei ole. Ei ole. Tai mikä ei ole, mä oon katsonut. Annan sille... Älä sano, 8/10. Mä en ole vielä. Mä tosin nostan pisteitä heti, kun näen sen Extended Edition. Koska siinä mä veikkaan, että mä toivon, että siinä loppukohtaus on pidempi ja parempi ja vähän muutetumpi. Muutettu. Ja mitä odotuksia, mikä sulla on vuodelle 2015 ylipäätään? Että olisi kiva vielä päästä käymään uudessa jalanissa. Kattomaan Lord of the Ringsin kuvauspaikkoja. Se on niin massiivinen saari, että... Ne tekee siis semmoisia ohjattuja kursioita. Ekskursioneita. Sinne kuvauspaikoille. Ja itse asiassa joku tyyppi omistaa Landit, niin. Ne, missä Hobbitin kylä on. Joo. Se on pistänyt rahoiksi. Joo. Vätänyt liput. Vätänyt miinakentän sinne, että tästä pääsee lähtemään. $15. Vantalavata. Vantalavata. Missä tää oli tää? Viattomis. Vantalavata. Wanna water. Aika $1 maksaa. Olisi litra vai? French fries. Excuse me, French fries. No, French fries. French fries. Louis Vuitton. Iso liike. Louis Vuitton. Niin, mitä muita odotuksia? Uus-Seelannin reissu voisi olla nastaa. Uus-Seelanti tai Alaska, jompikumpi. Entäs se Islanti? Sinne mä menen jo. Milloin se on? Onko se jo vaan kesällä. Miksi ei talvella? Koska kesällä on paremmat maisemat. Siellä on ihan mielettömät. Talvella on ihan pirun kylmä. Paitsi että siellä on niitä semmosia, se Blue Lagoon mesta sen. Blue Lagoon. Niin, mä menen sinne Dushemont ja kuvaan. Dushemont. Mä kirjoitan vielä, että vielä ehtii kysyä. Muutamia kysymyksiä. Vielä ehtii kysyä. Muutamia kysymyksiä. Laitaanko mä senkin vielä? Muutamia kysymyksiä. Vastaillaan koko... Kun keretään. Ei. Ja hymi. Vastaillaan koko ajan. Hyvä. Tämä on aika semmoinen niin kuin raikas podcast. I do you have more coffee? Ei ole. Ai, ei se mitään. Joiko sä jo? Mä join. Mäkin join. No joiko se jo? Tunnin. Kilmääkään. Mulla on tästä 53 minuuttia. Onko näin pitkä jo? 7 minuuttia, tunti. Meidän pitää pistää kohta jo pakettiin. Tunnin podcasti. Mä käyn kurkkaan, mitä sulta oli kysytty. Se on, mikä se olisi kysymys? Eikö mä katso, että onko sulle tullut joku kuvaustekninen kysymys? Niin, vastaan omassa päätelmään. Niin, sun pitää tehdä se, koska se on kuitenkin semmoinen ehkä... Se on ihan kiva juttu ollut tehdä sitä. Se on yllättävän paljon ihmiset on niinku tykännyt. Paljon et on kattonut sitä? Tuhansia kertoja. Tuhansia. Mistä meidän tuossa on meidän kanavaa? Se on hemmetin hauska tommosia laittaa päälle. Sanotaan just, että laitat safkaa tai jotain, niin kuuntelee. 6000 kertaa viimeisin. Se on ihan jäätävä määrä. Hyvä. Jos ajatellaan kuitenkin, että... Niin se on rajattua. Se on hyvin rajattua se. Ja sitten kun ollaan pakkiksella, niin periaatteessa... No okei, täällä on aika paljon... Hei! Tämä on 23. podcast. Onko? Niin paljon tehtyä. Ehditkö katsoa muuten uusimman UFC:n? Katoin. John yöllä. Jones, Chris Cormier. Katoin yöllä. Otetaan semmoinen, kun joskus me ollaan me näistäkin puhuttu podcasteissa, niin otetaan, mitä sä tykkäsit? Oliko pettymys matsi? Cormier piiputti neljännesedässä. No ei, se, se, ollut otella, ei se ole ennen otellut niin pitkin. Ja siinä näköjään se Jonesin niin kuin, Cormier kunto. On lihava sarjaansa. On siinä. Sehän on kuitenkin isommaskin painoluokassa. Niin, mutta ei sitten viiteen erään mennä hyppiin tuommoisen hämähäkin kanssa. Niin.
joka niinku kuluttaa 10 kaloria tunnissa. Ei se ole Spider, kun Silva on Spider. Onhan se sitten semmoinen honkkeli, kiraffi. Loistava ottelija kyllä toi Jones. On siis, se on kyllä aika luova kaveri. Joo, mutta siis... näitkö Donald Cerronen? Joo, mä nauroin. Se oli se, että saatana homo, ota siellä, potki sitä jalkapalloa. Missä se on se pätkä? Kun se... Onko siellä laitettu joku... Niin siellä on vaan sen... Se giffi. Ja siitä on giffi tehty. Mutta paras kuva, mitä mä oon ikinä nähnyt, oli se edellisen matsi, missä oli se kun se pitää sen jalasta kiinni, se... Sanon nyt, että se on se kakkosmatsi. Siis se viime UFC:n pääottelu, missä oli tämä... Niin. Sano nyt, nämä kaksi, jotka kans kovasti otti yhteen. Se parrakas jätkä. Sano nyt niitä nimiä. Parra. Johnny Jack, Johnny. Mikä se nyt on se Johnny? Se on Hendrix. Johnny Hendrix. Ja sitten kun se oli laittanut semmoinen vauvan naama sen naaman paikalle, ja sitten se oli laittanut semmoinen äiti siihen toinen, että se pitää jalasta, äiti, älä mene! Nämä on niin tärkeät nämä giffit aina, kun ne tekee. Muistatko ikivanhan giffi, kun Kit-auto menee ikkunasta sisään toiseen kerrostaloon, ja sitten se tulee sieltä se Michael ulos ja se Bisbingin naaman lyö, se taju pois. Bisbing. No, niin, kun se oli, otti sen... The Count Bisbing. Niin, se kun Bisbingin veti, toi Hendo veti sieltä tajun pois. Niin siitä on sellainen giffi, missä se Bisbing jota taju pois. Hendo on TRT:llä. On vai? Joo. Ai se on siellä jälleen. TRT-hoidolla. Ajaa, siis se on testo. Testosteron korvaus on. Ajaa, onko se nyt sallittua siellä? No ei se kai enää ole, mutta kun siellä oli useampi niitä jätkiä. Vitor Belfort ja kumppanit, ne turpos ihan helvetin hyvin, oli kireitä ja tuolla. No niin. Ei, no se on, kun ne elää niin kuin nuoruutta uudelleen. No kun se testo nyt lyödään läimästä olemattomia tasoihin, niin kyllähän se aika paljon tuo sun energiaa. Eikö täällä ole muuten ollenkaan sitä spoileriketjua tuosta Jonesista ja Cormierista tehty? Se on se itse, siinä on automaattinen spoilerivaroitus. Kaikki okay. Ymmärtää sen nykyään, se on se vaan se okei, okay, joo. Et siinä katsotko mitään jälkihöpinöitä? Katoin postin kyllä. Mitä siellä, oliko siellä mitään mielenkiintoista? Ei siellä mitään. Cormieri peesas, että joo, oli parempi ottelija, ja toi Jones sanoi vaan, että hän ei tykkää Cormierista edelleenkään. Ei, joo. Joo, kyllä sen sanoi siinä ihan suoraan siinä lavallakin, että siellä haastattelussa siinä, kun Rogani kysyi, niin se sanoi, että pyysi anteeksi, että hän käyttää jo tälleen, mutta mä en tykkää tosta. Kumman puolella sä muuten olit? Kyllä mä Jonesin puolella olin vähän. Mä enkin osannut päättää. Mä jotenkin olisin halunnut, että Cormier voittaa, niin sit siitä olisi tullut ihan älytön. Mutta. Uusi. Kuka nyt on Jonesi vasta? Onko siellä yhtään kovaa? Ehkä ne pistää Gustafssonin Gusse uudestaan, mutta tässä kuussa tulee Spideri versus vastas, Nick Diaz. Vitsi, mikä sota se on. Siellä on ensinnäkin, siellä on toi hitcountit, headkickit ja muut countit, ja sitten siellä on myös bitch count, koska Nick Diaz aina puhutaan bitch. Bitch count. Bitch count. Niko on kyllä semmoinen räävä suu, ettei toistaa. Mutta tiedätkö mitä, kun se on niin hauskaa, että kun ne on niin jäätävän hulluja ottelijoita, nämä Diazin veljekset, että siis vaikka niitä katkois kädet ja jalat, ne vielä pomppis sua vastaan. Jos viime matsiin se nuorempi Diaz tää. Neit. Siis katso, näetkö sen jalan, miten pahasti se sai hittiin, neitti. Ja se normi ihminenhän jäisi makaamaan maahan ja huutasi, ai vittu. Sattuu, niin neitti vaan nousi ylös. Ja vielä potki sillä kipeällä jalalla. Hei, meillä alkaa olla täynnä tällä tunti. Meillä alkaa olla tunti täynnä. Ystävät, rakkaat... Me palataan podcast 24 merkissä myöhemmin. Joo. Vois muuten podcastiketjuun nyt tämän jälkeen niin laittaa kyssäreitä. Kiva. Laittakaa hei kyssäreitä nyt. Kurkaa nyt äkkiä vielä. Että ei ole vielä tullut mitään. Okei, sitten kirjoita sinne, että kyssärit, seuraavan podcastiin kyssäreitä. Okei. Tämä varmaan kuulostaa tosi kiva. Patience. Kuuntelijoiden. Patience. Joo. Niin, eli päätetään tämä podcasti tähän. Ensi kerralla laittakaa kyssäreitä podcastiin, niin varmaan pari viikon sisään heitetään uusi podcasti tulille, niin voidaan vastata niihin. Kysymyksiä aihealueita, mitä ihan, käydään läpi. Ja ihan mitä vaan. Siis... mitä me ruvetaan höpöttelemään, vaikka tämä vapaamuotoinen länkytys sitten
Mutta me voidaan ottaa jonkunnäköinen aihealue, mistä tahansa. Useimpiakin aihe. Niin, vaikka helvet, niin, tai vaikka talousta, maailmanlaajuisesta politiikasta jostakin. Joo, politiikka, ympäristöpolitiikka, ihan seksuaaliset vähemmistöt ja kyllä, kaikki. Varsinkin ne. Ihan kaikki. Mennään Setan sivuille katsomaan. Ei. Okei, mutta hei, me poistutaan. Tunti meni yli jo. Tunti meni ja pitäkää hauskaa. Takskadu haara viisee sieni moron. See you.